Kiueturatti. 100 päivää ilman viinaa läheni ei loppu suoraan. Nytten siis on julistamassa, tässä täytyy istuutua alas. On nimittäin pitkän aikaa pohtinut sitä, että miksi ihmiset juo. Ja kuinka sattuikin, niin kohtalo päätti demonstroida tätä asiaa mulle tänään. Moottoritiellä ajoin ja aika lailla siinä nokan edessä pääsin todistamaan aika pahaa törmäystä, jossa moottoritievauhdissa auto haki kiviseinästä vähän vauhtia ja pyöräytteli ympäri sitten kaiteeseen. Ei, jälkiuutisen jälkeen ei sattunut sitten pahempaa. Auto meni tuusannuuskaksi henkilöä kuntoon, mutta siinä kun mä tietenkin soitin hätänumeroja, autoja, ohjastin, mitä nyt kuuluu asiaan tehdä, niin oli jälkikäteen aika tärinöissä. No, mikään yllätys, se oli aika karmiva tapahtuma siinä kohtaa. Eikä siinä vain alkuvaiheessa ollut mitään takeita siitä, että kuinka se oli ihmisille edes käynyt. Normaalitilanteessa viime vuoden vallan mä olisin mennyt kotiin ja no, juonut jotain. Ja kun mä mietin tätä heijasteen, tää on pikkun sitä samaa kuin jos on tosi pitkä työpäivä taikka jotenkin sellainen fiilis, että niin kun nyt vetää ylikierroksilla. Ja se pikkunen naukku, niin se on ollut se, joka on niin tasottomaan. Se on sitä, rauhoitu hyvä mies, pysähdy siihen, hengitä. Tähän ei oikein ole löytynyt vaihtoehtoa. Mä vähän veikkaan, että tämä sama logiikka menee aika pitkälle. Siis on kavereita, jotka ihan oikeasti niin kun, ne haluaa pois siitä elämästään, mitä siinä on ympärillä. Joillekin se menee niin, että kerran viikossa niin yksi paukku, kaksi paukkua se riittää. Jollekin muulle niin täytyy päästä pois. Tällaiseen akuuttiin tarpeeseen, mä en totta puhuen tiedä, mitä mä tilata. Mä päätin kokeilla vähän vaihtoehtoja, että jos mä nyt saisin parempaa. Mä en esimerkiksi koskaan osta normaalisti leipää. Mä ajattelin, että nyt mä pistän elämän risaseksi. Pistän siihen päälle kaikenlaista epäterveistä. Katsotaan, saisinko mä sillä itteni stoppaamaan. Ehkä se vaihtoehtojen aine löytyy, mutta loppujen lopuksi jollain pitää päästä sanoon. Ihmisen pitää päästä sanoon tonne yläkertaan, että stop. Nyt ei tarvitse riahua. Nyt on hetkeksi aika arjettu tarpeeksi. Nyt ota tiisisti. Tällaiselle työnarkomaille, jos mua ei mikään stoppaa, niin se tarkoittaa, niin kuin on käynyt tässä 100 päivän aikana, saatan tulla kotiin olla tunnia, että ei paskat, mä lähden takaisin töihin. Mitä mä tässä pyörin tuolilla ympyrään? Ja no, ei sekään nyt ihan hyvä malli ole. Mutta mä en ole se fiksuin ihminen, mutta maailmalla on epäilyttä fiksuja ihmisiä, niin tätä täytyy oikeasti miettiä. Minkälaisia metaforisia jarrupolkimia, sellaisia ihan keveitä, pehmeitä jarrupolkimia löytyy elämään, jotka ei kuitenkaan ole etyylialkoholia. Mä en tiedä vastausta. Mä kokeilen näitä mun korvikkeita tässä ja kyllä mä luulen, että mä jossain vaiheessa unta saan, jos ei sitten muuta, niin vähän iltateetä, mutta kyllä tää täytyy vastata. Miksi ihmiset juo? Jos me halutaan sitä vähentää, niin kyllä sitä täytyy saada. Minä on helppo sanoa, että joo, yhteiskunta on paska paikka, ihmiset on toivottomia näille. Se kertoo osan sitä vastauksesta, mutta ei se vastaa niihin kaikkiin tapauksiin, jokaisen kysymykseen. Jokaisella on joku syy loppujen lopuksi, tai ainakin tekosyy juoda. Sinne meidän täytyy paneutua. Ei niihin seurausvaiheisiin enää siinä kohtaa. Siinä kohtaa ollaan pikkusen liian myöhässä. Mitä me tehtäisiin, että seuraavalla sukupolvella olisi vähemmän syitä juoda. Suunta ei ilmeisesti siinä kohtaa ihan huono ole, että ehkä me ollaan onnistuttu tähän löytää vastauksia. Mietiskelläänpä näitä.